Hei, Korpi Forestasta tervehdys. Ei tarvinnut huutaa, hyvä. Mikit on lähellä. Mutta me ollaan tänään meidän kesätiimin kanssa luonnossa, missä muuallakaan, metsän siimiksessä ja paikkana. Muikunvuori. Muikunvuori. Kaarina. Ja tänään tässä käydään läpi vähän sitä, että esitellään meidän kesätiimiä täällä näin. Ja sit varmaan käydään myös vähän läpi sitä, että mitä tässä kesässä olisi tarkoitus tehdä ja saada aikaiseksi. Ja tälleen. Mutta meillä on täällä Niko, Sebastian ja Santtu. Ja kuka haluaa joutua grillaukseen ekaksi? Mä voin. No niin, loistavaa. Hei, mitäs, mä tykkään aina jotenkin historiasta aloittaa sen, että miten me ollaan nyt tässä sun kanssa. Ja mä muistelen, että tää on varmaan tullut sieltä niin kuin Turun Capstone-projektin kautta, eikö se ole ensimmäiset kohtaamiset? Kyllä. Milloin tää oli? Se alkoi tuossa syksyllä, viime syksynä, ja jatku sitten kevääseen, maaliskuuhun asti, olisiko ollut näin. Joo. Ja sieltä asti, eli ollaan niin kuin jo vanhoja tuttuja. Ja mun mielestä ehkä tästä täytyy sanoa vielä niin kuin kiitokset teidän niin kuin Capstone-projektille. Että mun mielestä se oli tosi makea setti ja onnistunut. Ja sitten vielä se, että kun sä lähdet niin kuin jatkoon tähän näin jesailemaan meitä, niin se on tosi hyvä. Kiva, että sai tulla jatkamaan vielä eteenpäin. Joo, ehdottomasti. Oltaisiin oltu taas enemmän tai vähemmän niin kuin, miten, sormet keskellä kämmentä, jos et olisi tullut. Niin. Tälle. Niin. Joo. Vai peukalo? Aivan! Peukalo keskellä kämmentä. Whoops. No, anyway. Mutta haluatko kertoa vähän, että muutaman sanan itsestäsi, mitä sä teet tällä hetkellä ja ehkä miksi sä oot tässä? Joo, no vaikka aloittaa siitä, että me ollaan itse asiassa aika lähellä mun kotiseutua tästä, on melkein vähän niin kuin siitä rajan ulkopuolella menee, mutta aika tuttu ympäristö. Eli mä oon niin kuin tästä Liedosta kotoisin alun perin ja opiskelen yliopistolla, menin opiskelemaan tietojen käsittelyä ja sitä kautta jatkoin data-analytiikkaa ja sieltä sitten tuli tämä Capstone-projekti ja tulin tähän teidän projektiin mukaan. Ja. Saitteko te valita sen Capstone-projektin, mihin te meette vai heittikö teet? Okei. Okay. Joo, me saatiin, pistettiin niin kuin, esiteltiin kaikki prokkikset ja pistettiin ihan järjestykset, mihin haluaa lähteä. Ja tämä oli sitten mulle siellä huipulla ja ihan niin kuin siinä oli muutama prokkista ei järjestetty ollenkaan, että oli liian vähän osallistujia. Ainakin mun osalta meni ihan kivasti. Joo. Me käytiin silloin Akin kanssa pitsaamassa, eli esittelemässä tämä aihe opiskelijoille. Joo. Viime syksynä. Joo, niin oli joo. Muistan kyllä. Joo. Ja oliko sulla tuolla niin kuin siellä kun sä opiskelit, niin oliko se data-analytiikka vai mikä se oli se sun? Joo. Ja koneoppiminen. Koneoppiminen? Myös. Loistavaa. Okei. Mulla oli joku kysymys, mikä taas jälleen kerran meni huti. Mutta ei se mitään. Tämmöstä on aina välillä. Vaikka on vetänyt hyvät kofeiinit ja sokerit tähän alle, niin silti. Mutta mä palaan siihen. Mennäänkö tälleen näin vai haluatko jompikin? Mä voin kyllä mennä silleen niin kuin hyvin. No mä oon Sebastian. Mä nyt tulin tänne. Mä oon just yksi kesätiimiläinen. No, hain tänne tänään harjoitteluun. Ja muutenkin kun te bongasin nyt vaan teidän Googlen kautta. Ja tänne nyt jouduttiin. Ja kun te olette niin. Muistaan niitä miittejä, kun teidän kanssa puhuttiin ensimmäistä kertaa. Niin tuli tämmönen fiilis, että olisi mukava duunipaikka ja on sillä niin kuin autenttinen paikka, että niin kuin ei ole semmoinen, että istut jossain ja sanot, että sä teet sun perusharjoittelun ja sitten sä
että niin kuin olet joku siivooja jossain isossa firmassa, vaikka jotkut mun ystävät esimerkiksi tekee niin. Ei mun nyt alalta, mutta jotkut muulta aloilta, mutta joo. Mitäs muuta? No, olen alun perin sieltä Itä-Suomesta, Loviisan seudulta. Mä sanon, jos ollaan Loviisan seudulla, niin mä oon Ruotsin Pyhtäältä, niin, koska niin se menee, että mä oon kuitenkin kyliltä. Pidän tehdä, no just nyt se on frisbeegolfia, bartendingia ja stand-upia, ne on mun kolme niin harrastuskohdetta just nyt. Joo, ja nämä tulee olemaan vahvasti edustettuna meidän Corby Forest viikonlopussa, josta ehkä myöhemmin lisää. Joo. Okei, hyvä. Siinä perussettiin. Mitä sä, sanoinko se, mitä sä opiskelet? Ei. Niin, mä sanon vaan, mitä mä opiskelen. Saalista. Mä opiskelen tuossa Turun AMK:ssa tieto- ja viestintätekniikkaa. Joo. Elikkä koodaus tai sun muuta, mutta koodaus on jäänyt multa sille niin sivummalle ja sitten kaikki muut on ollut sille vähän tärkeämpiä nyt. Mutta saa nähdä, miten se menee. Niin. Vielä on aikaa. Juu. Kyllä. Mites, Niko? Joo, tosiaan Niko ja mä oon Etelä-Pohjanmaalta kotoisin. Mä oon tänne Turkuun muuttanut opintojen perässä kans. Ja se on semmonen paikkakunta kuin Ilmajoki. Se on tuolla Seinäjoen ja Vaasan välillä. Jos joku tietää. Mutta mä kans tulin tänne sitä kautta. Sebastian oli tän bongannut ja se mulle tästä sitten kertoi ja sitten se multa kysyi, että kun mulla ei vielä ollut mitään paikkaa niin kuin valmiina ja aika huonosti olin kattonutkaan mitään vielä ja aika pitkällä oltiin jo, että pitäisi harkkapaikka tietää pian ja Sebastian sitten kysyi, että kiinnostaisi, kun mua se selitti, että minkälaisia teillä oli ollut miitit ja että oli vaikutitte semmoisilta mukavilta ja rennoilta tyypeiltä. Ja sitten se kysyi, että saako se antaa mun tiedot eteenpäin, jos kiinnostaa. Ja tässä sitä nyt sitten ollaan. Joo. Ja sä opiskelit? Mä oon kanssa tieto- ja viestintätekniikkaa opiskelen. Joo. Turun AMK Sebastianin kanssa samalla luokalla. Joo. Ja oliko se niin, että sua kiinnosti enemmän se koodipuoli sitten? Joo, mä oon siitä nyt innostunut jonkin verran ja ehkä sitten mä oon nyt hakenut pelipuolelle ja sinne todennäköisesti mennään. Saa nähdä sitten, että mihin siitä eteenpäin. Joo. Niin, meillä on tässä tämmönen asetelma, että te olette niinku eka vuosi päättymässä tässä nämä perusharjoittelut ikään kuin koulun puolesta teette meillä ja sitten Santtu on vähän opiskelujen loppupuoliskolla, tai loppuvaiheessa jo hyvin pitkälle, eikö niin? Joo, toivotaan ainakin. Joo, Santtu meidän guru. Joo. Joo. Ja täytyy sanoa, että ollaanko me nyt oltu tällä porukalla, nyt alkoi kolmas viikko, niinkö? Kyllä. Joo. Mun mielestä on tosi makeaa, että mehän ollaan paljon niin kuin etänä. Paitsi te olette meidän toimistolla melkein, niin kuin, melkein joka päivä. Kyllä. Vissi yksi päivä on ollut, ettei oltu toimistolla. Joo, se oli se viime viikon torstai. Joo. Mutta kumminkin ollaan niin kuin paljon etänä sitten, tehdään niin kuin duunia sitten, että mä oon kumminkin Vihdissä ja tälleen näin. Niin on tosi kiva, että päästään taas niin kuin näkemään yhdessä. Että mun mielestä se, mikä niin kuin on ollut... Et vaikka meillä on tietysti omasta mielestäni niin meillä on aika hyvin niin kun, otettu huomioon tämä etätyöapatia ja kaikki nämä muut haasteet tässä näin, että meillä on niin kolme kertaa päivässä on kumminkin semmoiset niin perusmiitit, jossa nähdään toisiamme. Niin lyhyesti ja tehokkaasti. Niin. niin toista vähän lyhyempiä ja tehokkaampia, toista vähän vapaamuotoisempia ja tämmöistä näin. Mutta se, että kumminkin niin huomioidaan se, niin se semmoinen... Niin tavallaan niin kuin semmoinen sosiaalisuus semmoinen, niin silti on niin kuin, kyllä mä taisin niin kuin huutaa hurraata ja vetää voltteja, kun kaverit tuli niin kuin toimistolle, että kyllä se on vaan niin kuin kiva nähdä taas niin kuin fyysisesti.
Joo, se on jotenkin se, mä itse kanssa huomaan, että heti kun on vähän niin kuin tiimiä tässä mukana, vaikka onhan meillä nyt koko ajan ollut mukana auttamassa niin kuin Annia ja Juhoa ja Anua ja Anua, niin sitten kun on ikään kuin tämän ytimen ääressä väkeä, niin on se jotenkin ja silleen toimistolla ikään kuin on se heti dynaamisempi meininki. On, että et esimerkiksi näitä videoita ei ole oikein syntynyt tässä näin niin kuin sanotaan tämän alkuvuoden puoliskolla, että nyt on taas niin kuin kiva päästä tekemään ja kyllä se mullekin niin kuin se fiilis ja meininki tulee ihan eri tavalla ja sitten ei tarvitse aina olla kulmassa vaan Mikkoa ja Mikkoa. Ja, kyllä sitten tulee sitä läsnäoloa ihan eri tavalla tietty, kun on paikan päällä, että se on. Joo. Ja se on mun mielestä kiva, että meillä on toimisto, että minne pääsette. Terveisiä Sparkapille. Kyllä, joo. Ehdottomasti, että siitä ollaan hyvin kiitollisia, että katsotaan sitten, että milloin joudutaan Mikon kellariin. Että se on seuraava toimisto ehkä. Tai sitten VTCL. Mutta sen lisäksi, että on kiva niin kuin nähdä teitä ja olla tälleen tässä näin, niin se mikä on niin kuin mun mielestä ollut niin kuin tosi hienoa, että jos me ollaan niin kuin onnistuttu välittämään, että Santtu oppi meitä tuntimaan siinä niin kuin Capstonessa ja te tavallaan niin kuin muutamassa miitissä, mutta tavallaan sitä, että mehän toimitaan Mikon kanssa niin kuin tiettyjen arvojen pohjalta, niin se mikä on niin kuin ollut tosi makeeta, että kaikkien teidän kanssa se on niin kuin, se arvopohja on niin kuin jollakin tapaa hyvin samanlainen. Et mun mielestä on ollut niin kuin helppo ja mukava olla teidän kanssa ja niin kuin kuulla näitä niin kuin asioita ja keskustella. Että se on semmoinen ja mä ehkä tämän tuon joka kerta enemmän tai vähemmän esille, mutta että mulle on niin kuin hyvin tärkeet, että se, millä arvoilla, millä kulttuurilla. Sanoiko se naks? Mutta tää ei ole sanonut naks. Jos se sanoi naks, niin sit loppui niin kuin akku. Ja meillä on onneksi täällä niin kuin muutama kamera ottamassa. Loppuko akku? En mä tiedä, se vaan. No kuvaako se? Ei, kuvaa. Tai siinä on se punainen vilkku. Joo. Ehkä se vaan laittoi sen kuvan pois siitä. Tosta. Niin. Back in business. Yes. Ja tähän leikataan kaikki sitten jälkeenpäin. Kyllä, joo. Eli nämä valitettavasti tulee mukaan, että tämmöistä tämä niinku startup-toiminta on. Että vielä on niinku... No kyllä me sen verran osaa tehdä, että katkaisin tuolta. Kyllä me osataan, mutta tämä on myös osa meidän brändiä. Mm-hmm. Joo. Eikö se? Nyt paljastui markkinointisuunnitelma siinä samalla. Niin. Joo. Niin testataan tää itse testi sille, kattoako kukaan. Niin. Kyllä. Joo. Mut hei, mitäs me ollaan tässä näin niinku kesänä tekemässä? Syvä hiljaisuus. No nythän se juttu on se, että meillä on niin kuin hyvällä pohjalla tää meidän perusteknologinen setappi ja sitä pitäisi viedä eteenpäin ja nyt meillä on siihen sitten mahdollisuus juuri tämän niin kuin jatkaa sitä meidän niin kuin, datan esitys applikaatiopuolta eli tavallaan sitä mistä se sitä myös nimellä viikkoraportti menee jota sitten tosiaan Capstone-jengiläiset tavallaan teki sen ekan version, sitten demo-version, niin nyt se on niinku tarkoitus tuoda niinku semmoiseen vähintäänkin alfa-testaukseen, että saadaan niinku oikeasti sinne sitten seuraavissa projekteissa, jotka nyt viimeistään heti kesän jälkeen alkaa, niin käyttäjät pääsee sitä hyödyntämään meidän valmennusohjelmassa. Ja sitten ja siinä eritoten on sitten niinku Santtu niinku pääjehuna jeesailemassa. Ja Niko sitten. Ja Niko. Et me on vähän tämmöistä työjakoa tässä just näin tehty ja sitten Sebastian on nyt tullut tähän meidän niinku digimarkkinoinnin
puolelle siinä mielessä. Erityisesti viilataan niin kuin meidän hakukone näkyvyyttä ja nettisivujen sisältöä ja tota, ja mitäs kaikkea muuta. No, sit mä mietin, no, mitä me on nyt tässä aloittanut, niin mobiilioptimointi, että niin kuin, että esimerkiksi puhelimella, että se latautuu tarpeeksi hyvin ja sit mä näkyvyyttä, että tämmösiä perus digimarkkinointiduunia periaatteessa. Että. Niin. Tämä digimarkkinointi on se ehkä se, niin kuin se kulma, johon halutaan mekin niin kuin panostaa. Ja otetaan tässä näin niitä ensimmäisiä tota, tai niin kuin jatkoaskeleita. Yksihän niin kuin osa niin kuin sitä digimarkkinointia ja sitten niin kuin sitä, myös sitä tuotetta ja palvelua, ehkä ei niinkään, mutta että sitä digimarkkinointia on nimenomaan nämä tota, tämmöiset videot ja setit, mitä me tuodaan sinne. Ja sitten saadaan joko ihmiset kiinnostumaan tai ei vaan, vaan menet pois, että ne tulisi sinne meidän sivulle, josta ne saa niin kuin lisää tietoa ja pääsee mahdollisesti kokeilemaan sitä meidän niin kuin tuotetta ja palvelua. Ja just sillä, että tätä sisältöähän me ollaan nyt enempi vähempi pukattu säännöllisesti someen, mutta just nyt sitten Sebastian tekee sitä, että se tavallaan... Me näytäänkin jollekin. Niin, että ei jää ainakaan siihen niin kuin siitä kiinni, että se... ikään kuin se alusta, jolla sitä sisältöä on tai jonne se sisältö ohjaa, niin tökkää teknisten syiden takia. Joo. Ja niin, että verkkosivut toimii niin kuin, se on niin kuin niin asiakasystävällinen kuin mahdollinen, että kun sä tuut sinne, niin kaikki toimii. Ja sitten, että nyt mä oon nyt viime viikolla näiden kielilisäyksien kanssa ja työstän ruotsinkielistä sivua. Ja joo. Ja nämä tämmöiset näin, että me ei pystytty niin kuin paljon tarjoamaan niin kuin, teille tavallaan niin kuin taloudellisesti tässä näin ja tälleen näin. Mutta se mitä niin kuin pystytään niin kuin tarjoamaan, niin on se, että te saatte niin kuin, nimenomaan niin kuin vastuuta, hands on ja vaikuttamaan tähän niin kuin tekemiseen. Ja näkemään ihan niin kuin ruohonjuuritasolla sitä, että mitä tämä tämmöinen niin kuin startup on sitten. Että, Ei se ole vaan niitä tota, miljoonien keräämisiä. Niin. Sampo hoitaa ne. Joo. Jonkun rooli sekin on. niin, aivan. Joo. Kylmäsoitto ja jne. Mut niin, mitäs mä olin sanomassakaan? Hemmetin kiva keli. En ollut sanomassa sitä. Niin, mä tähän sisältöön laitoin vähän täyteen, ettei kuuntelijoille semmonen tylsä hetki. Joo, se on hyvä. Joo. On hyvä keli, ei voi tota kieltää sitä. Mitäs muuta, että okei, Sebastian, sä avasit vähän enemmän sitä mitä sä teet, ja niin kuin tossa niin kuin sanoin just, että niin kuin pääsit niin kuin paljon vaikuttamaan itse silloin omalla työpanoksella siihen, miten me niin kuin rakennutaan ja mennään eteenpäin. Niin, tota, niin kuin sä olit tässä näin niin kuin Santun, mikä Aisa Parina ja tämmöisen näin, mikä sulla on niin kun, sitten tavallaan ne työtehtävät silleen niin kuin karkeasti tai spesifisesti? Niin, no mulla ne on ehkä tällä hetkellä vielä vähän auki, että mä nyt lähinnä justiin koitan harjoitella vielä omia taitoja pikkasen lisää, että kuitenkin kun yhden vuoden vasta opiskellut, niin sitä ei ole silleen ihan, ei ole hirveän hyvää pohjaa vielä, mutta että varmaan tässä, no tällä viikolla varmaan paremmin voi jopa alkaakin jotain kunnon tekemistä, että Santulta varmaan tulee sitten. Joo, ja se harjoittelu itsessään on ihan tärkeää, että sä luot hyvän pohjan sillä, että pystyy tekemään hommia sitten tulevaisuudessakin, että se on ihan yhtä lailla arvokasta työtä se itse treenaaminen. Kyllä. Kyllä. Ja se mä ajattelin niin kuin kuuluu ehkä niin kuin isossa kuvassa nimenomaan niin kuin tämä oppiminen niin kuin sekä työstä, työympäristöstä, mutta myös niin kuin itsestään niin kuin tässä niin kuin mun mielestä tässä, niin kuin, tässä tähän meidän kulttuuriin ainakin. Tämä ehkä pohjautuu paljon sitä niin kuin meidän faijan kautta, mitä se aina tota, suoltaa, että tästä oppimisesta. Että tärkeintä on se oppiminen. Että,
Ja mun on tosi niin kuin sillä tavalla kiva, että pystytään niin kuin tarjoamaan teille niin kuin semmoistakin, että tässä on niin kuin hyvin harjoitella niitä asioita. Ja mitään niin kuin peruuttamatonta ei tavallaan voi tapahtua niin kuin asioiden suhteen. Itse pitää just sitä, kun on vastuuta ja sitten on niin kuin, teillä on luottamus meihin, vaikka me tullaan niin kuin, en mä nyt, kun eihän mulla niin kuin, periaatteessa, onhan mä tehnyt jotain sadan hommia digimarkkinoissa, mutta en mä voi saada, että mä oon tehnyt tätä ennen, niin se on silleen, että mukavaa saada luottamus teiltä ja sitten saa niin kuin, kaikki työkaudet ja sitten voi vaan perehtyä niihin ja sitten tehdä kunnolla duunia siitä, niin tulee tämmöinen hyvä fiilis, että niin kuin, tekee jotain oikeasti kunnolla, että ei ole vaan silleen, että kato verkkosivut läpi ja sitten sä korjaat jotain tai mieti mitään semmoisia. Niitäkin tekee, mutta se on silleen, kun on isessä konsernissa, niin tulee semmoinen fiilis, että suhun ei luoteta. Sä oot se uusi recruit, uusi alokas, joka tulee sinne ja säheltää kaikki vaan. Että se on ollut hyvä fiilis tässä, että ei ole tullut sitä uutta alokas säheltämisfiilistä vielä. Että. Ja sekin, että niin, tää on sellainen, niin kuin, tästä on itselle paljon enemmän hyötyä, kun on niin kuin tällaisessa paikassa, missä oikeasti tehdä jotain omaan alaan liittyvää ja oikeasti tehdä, kun vertaa semmoiseen, että mihin tämä perusharjoittelu voisi olla. Käytännössä ihan mihin vaan. Mutta sitten tästä on myös teille niin kuin hyötyä. Tai silleen, että se justiin ei jollekin isolle firmalle on musta käytännössä silleen, mä oon siellä lähinnä katsomassa, että mitä siellä tehdään, mutta täällä saa niin kuin tehdä. Niin. Se on varmaan isommassa firmassa helposti hallitsee semmoinen, tulee tosi semmoinen hyötyajattelu, että halutaan heti niitä tuloksia ja sitä kautta varsinkin kun mennään tämmöisiin pörssiyhtiöihin. Ja varmaan niin kuin se mentaliteetti on vähän tota eri sitten, kun mennään ollaan enemmän tämän ruohonjuuritasolla. Joo. Kyllä. Miten Santtu, mitä sun kesän töihin kuuluu? Joo, mistä ne koostuu? Ollaan tosiaan puhuttu siitä, että saadaan se meidän Capstone-tuotos sitten tämä loppukäyttäjäraportti saadaan niin kuin toimintakuntoon, että se palvelisi sitten niin kuin toimisi automaattisesti, että sitä ei tarvitsisi käsin rukata sitten joka viikko. Ja sitten siihen tehdään tämmöisiä tietoturvapäivityksiä vielä. Siinä on sitä ohjelmistokehityspuolta ja sitten siinä on sitä SysOps, eli tätä kehitetään tietojärjestelmää eteenpäin ja keksitään palveliratkaisuja. Et mulla on itsellä ehkä ydinosaamista enemmän se ohjelmistokehitys, mutta on ihan hyvä opetella enemmän tätä palveliratkaisujen tekemistä myöskin. Se on myös nykypäivänä varsinkin tosi iso juttu. Niin se on hyvä, että säkin pääsit jotain kokeilemaan jotain uutta. Niin joo, se on kiva. Niin pääsee kanssa oppimaan sitten. Joo. Uusia asioita. No. Mitäs me tehdään? Mitäs sä ajattelet tehdä? Ajattelin editoida tämän video. No niin. Joo. Me tällä viikolla juttelen muun muassa siitä meidän Health Tech Labran kanssa tehtävästä validaatiojutusta, jos vihdoin ja viimein saataisiin sitä eteenpäin. Siihenkin tulee itse asiassa, no tällä viikolla selviää, että siihenkin tulee itse asiassa pari gradun tekijää Sykanlaitokselta. Niin saadaanko ne? Joo, mulla on nyt tapaaminen niiden kanssa tällä viikolla. Että never say never. Tai jotain. Niin mut joo, että se olisi ihan hyvä. Se on vähän nyt hidastunut tässä senkin eteneminen, kun miettii millaisena alun perin piti alkaa, mutta taas parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Niin ja se saatiin siihen hyvä kulma lisää. Että tosiaan sieltä nämä yliopistot tulisi sitten tavallaan Health Tech Labrasta me saadaan se niin kuin ikään kuin se labraympäristö, jossa sitten on saadaan mitattua niitä. Eli siinä on se asetelma, että me tavallaan testataan tämän meidän niin kuin korpihetken niin kuin vaikuttavuutta siihen niin kuin
mielen rauhaan, eli kuormittumisen laskemiseen versus sitten niin kuin normihuone, tavallaan niin kuin valkoinen seinä. Tai no, se riippuu vähän siitä asetelmasta, että mikä se vertailuryhmä on, mutta kuitenkin tähän tämmöinen niin kuin ikään kuin randomisoitu, kontrolloitu koeasetelma. Ja tosiaan se, että sitten siellä tulee nämä perusmittarit, mitä me käytetään tässä meidän valmennuspalvelussa, ohjelmapalvelussa, ja sitten luotetaanko siihen, että toimii. Ja sitten leikkaus. ja sitten tosiaan yliopiston puolelta, niin on näitä saadaan tämä aivokuvantamispuoli mukaan. Mm. Eli siellä, nähdään, miten se kuormitus vaikuttaa siellä sitten. Niin, tai miten se näkyy noissa aivokäyrissä se rauhoittumisen vaikutus. Niin, oliko tämä yliopiston kanssa yhteistyössä tehty? Joo, tai sitten sieltä niin on tarkoitus tulla kaksi opiskelijaa, sen yhden lehtorin, Mika, hänen sukunimensä, niin hänen niin ohjauksessa. Se on itse asiassa se, joka nyt mahdollisesti toinen niistä, joka on tulossa, niin on Samu, joka oli käynyt toimissa. Aijaa, siisti. Joo. Onko se? Mitä? Onko se Samu? On. Eihän. Mut mä en niinku vielä uskalla sanoa tässä niinku virallisessa tuutissa, että ne on tulossa, koska... Niinku ei tiedä. Niin, mutta ne on niinku ilmoittanut halukkuutensa, niin se olisi tosi makea, jos Samu tulisi, koska hänellä on se... Kyllä. Hänellä oli Capstone-projektissa mukana ja siinä mielessä... Niin tietää jo, kenen kanssa on tekemisissä niin. Ja minkälaista se niin on luvassa. Ja Samu, superhyvä tyyppi kaiken lisäksi. On, joo. Mä oon kyllä samaa mieltä kanssa. Tai... Joo, et se oli silleen kanssa hyvä siinä. Ollaanko me puhuttu virallisesti tuutista ulos tästä Capstone-projektista ollenkaan? Ei olla. Niin sen sanon siinä, että se oli makea, koska se oli tosiaan yliopisto-opiskelijoiden, maisterivaiheen opiskelijoiden niin kuin prokkis. Puun ostaja soittaa. Tästä painetaan pois. Eli sekin oli monialainen tiimi. Mm. Niin siinä oli hauska, että siinä oli just ohjelmisto-opiskelijoita, ohjelmistotekniikan opiskelijoita, sitten siinä oli fyysikoita, jotka niinku tavallaan data-analytiikka-puolesta oli kiinnostuneita. Ja sitten siellä oli tosiaan niin psykologiopiskelija Samu. Mm. Että oli kyllä, siinäkin saatiin huippuporukka kasaan. Oli, se oli joo. Se oli tosi hieno mun mielestä. Mm. Ja mitä muuta me teen tänä kesänä? No, yksi aika tärkeä ehkä. Mitä mä oon sulkenut pois mielestä? No, mä en niistä ihmettele. Eli rahoitukset ja nää. Ne miljoonat. Ne miljoonat, niin. Mä heitinkin pallon yhtäkkiä sulle. Mm. Mm. Joo, niin tosiaan nyt meillä on olla hakemassa Business Finlandilta Tempo-ohjelmaa, joka on, tai Tempo-rahoitusta, joka on siis tämmönen kansainvälistymisohjelma. Ensimmäinen niin kuin Business Finlandin tavallaan startupeille tämän innovaatiosetelin jälkeinen niin kuin vaihe, jossa ne myöntää 67 000 euron projektille 75% avustusta. Ja jos me saadaan niin kuin meidän välirahoitus niin kuin oman pääomaehtoista välirahoitusta pieni siivu tähän näin, niin sitten se saadaan varmaan se niin toteutuu. Niin. Sitten läpi senkin puolelta. Ja meillä oli keskustelu Business Finlandin Nupun kanssa, joka oli hyvin myönteisesti suhtautunut tähän meidän ajatukseen. Siitä se ei varmaan jää kiinni. Mm. Nyt kun me saadaan päätöksemme ja sitten tämä niinku ELY-keskuksen kehittämistuki tuella tehtävät toimenpiteet, joo. Johon tämäkin tekeminen liittyy. Kyllä, joo. Et se on mun mielestä niinku tärkeää ja mikä puhutaan työn merkityksellisyydestä, niin mikä on niinku tärkeä elementti siinä on, että jokainen ymmärtää, että se oma pala vaikuttaa niinku siihen lopputulokseen ja siihen kokonaisuuteen. Tässä kun noita on niinku kuunnellut, niin välillä se ei, niinku, sitä vaan puurtaa eikä tajua, että mihin tämä niinku, mun juttu menee ja mikä niinku, vaikutus tällä on. Niin tämä on niinku, tärkeä, että jokainen teidän niinku, hengenveto on niinku, siihen, että me päästään eteenpäin ja
jokainen niin kuin palikka vaikuttaa tukee toinen toisiansa. Ainakin itsellä on, tai omakohtaisesti semmoinen fiilis on, että oli jotenkin tosi tapetilla tämä työssä jaksaminen, että sillä on ollut tosi sen äärellä, että mitä tässä tehdään, että on ollut jotenkin semmoinen yhteys siihen, että ei ole vaan semmoinen irrallinen olo, että tekee vaan jotain koodia ja sitten ei oikein tiedä, mihin se tulee. Että se, joo. Se on ollut ihan kiva tässä. Joo. Se on kiva kuulla, koska se siitä päästään niin kuin aasinsillalle ehkä vähän siihen, niin kuin, että mitä mun hommat on. Niin, että mun hommat on tavallaan, niin kuin, että ei tavallaan, vaan on nimenomaan sitä, että mun tarvii niin kuin ensinnäkin koittaa saada meille näitä meidän niin kuin valmennusprojekteja niin kuin myytyä. Eli paljon niin kuin, myös niin kuin kylmäsoittoja ja tämmöistä näin, että koitan niin kuin kontaktoida paljon ihmisiä eri organisaatioista ja saada heitä niin kuin ymmärtämään, että se mun näkökulmasta ja ehkä siitä, mitä me ollaan tekemässä, niin se juttu, mielen hyvinvointi lähtee, tai hyvinvointi lähtee mielen hyvinvoinnista ja se lähtee siitä, että sä et ole niin kuin, käy liian kierroksilla. Ja mun mielestä se, niin kuin se tärkein elementti on siihen, että sun täytyy pitää niitä breikkejä siellä. Et kyllähän me kaikki tiedetään, että jos me lähdetään niin kuin maratonille samalla intensiteetillä kuin 100 metriä aitoihin, niin ei se vaan niinku 110 aitoihin. Joo, niin, ja vielä se, että ei maratonilla pidetä breikkejä. Ei pidetä, se on ihan totta, että siellä ei pidetä breikkejä, mutta se juttu siinä, että jotta jaksetaan, että jotta se mieli voi hyvin, sen on vaan maratonin jälkeen pidetään breikkejä. Kyllä. Toisin kuin 110 aitoja. Niin. Tämä meni ihan. Nämä ei mennyt ihan putkeen nämä jutut. Analogia. Niin. Ei se mitään. Ei se mitään. Ei se mitään. Mutta tavallaan toinen on tämä, Mikko puhuu tuotekehityksestä, mä puhun niin myynnistä. Niin se on yksi tärkeä, mutta toinen tärkeä on nimenomaan se, että tämä HR-puoli, että kuinka me ja te voitte ja mitä elementtejä tähän niin kuin, tavallaan kuuluu. Ja siitä mä oon niin kuin teillekin sanonut, että on nyt lähdetty kokeilemaan näillä, meillä on ne aamuvartit, jolloin me nähdään kaikki toisemme, käydään vähän läpi, mitä kukin tekee, tarvitaanko apua. Sitten meillä on hetken hengailut siellä kahden aikaa, vähän tämmöiset vapaamuotoisemmat. Ja sitten meillä on päivän päätös siinä 16.30, että siinäkin niinku se, että meillä on niinku kolme selkeät niinku pistet, jossa me tavataan toisemme. Ja nämä on näitä, niinku, mitä tässä nyt kokeillaan ja mitä toimii. Ja siinä niinku sanoinkin, että mielelläni otan palautetta ja ideoita teille, että mitkä on niinku hyviä asioita sitten niinku siihen, että me ei kuormituta liikaa. Me tunnetaan, että me tehdään jotain merkityksellistä ja että siellä on se yhteisöllisyys. Ja tässä tämä on semmoinen, mikä me olen itse niin kuin vähän niin kuin miettinyt, että mitenköhän tämä onnistui, tämä niin kuin tavallaan sisäänotto. Eli se, että millä tavalla teidät on niin kuin ajettu ja otettu sisään tähän näin ja miten te olette päässeet sisään. Niin mielelläni kuuntelisin tässä niinku ihan livenä sitten että se on niinku teidän näkökulmasta onnistunut, mikä on ollut hyvää tai ja mitä olisi voinut tehdä toisin. Tuleeko mitään ajatuksia? Mulla ainakin tää formaatti on ollut sinänsä hyvä, että on niinku se aamu pieni lyhyt palsu ja sitten on se loppupalsu ja sitten välihengailu. Mulla on ehkä lähinnä se, että jos mulla on tosi uppotunhankin asiaa, niin sitten sellaisessa tilanteessa olisi parempi, että skippaa sen hetken hengailun vaikka, koska sit se vaatii omaa efforttia, että irtautuu siitä duunista, mitä tekee. Mutta se on tosi siistiä, että se optio on olemassa, vaikka ei sitä aina käytäkään. Ja tosiaan se itsessään se aamu- ja loppuhengailu, se antaa kivasti rakennetta sillä päivällä, mitä mä ainakin itse niin kuin kaipaan, mitä helposti jää puuttumaan, kun tekee etäduunia. Ja toi on kiva. Olen tainnutkin mainita just sen, että tärkeintähän tässä on meillä varsinkin kun tehdään ajatus- ja tietotyötä,
niin on ymmärtää se oma mieli ja millä tapaa mä teen sitä työtä ja mitkä on niitä hyvin. Ja toi mitä sä sanoit just tossa noin, että jos sä oot just silloin niinku uppoutunut siihen duuniin, niin ei se ole niinku, että mä laitan mustaa vihkoa, että sä et ollut hetken hengailussa, vaan nimenomaan, että klap, klap, klap ja mä tarjon sulle juoman. tai tälleen näin, että se, että oppii niinku ymmärtämään sen, että milloin se toimii mulle ja milloin ei. Että päivät on erilaisia, meidän mieli on joka päivä erilainen. Sen kuuleminen ja ymmärtäminen on niinku se ehkä se tärkein siinä niinku oman hyvinvoinnin ja sitten sen työhyvinvoinnin kanssa. Semmoinen ehkä mitä tarkennetaan Sampo kysymys just, että miten te mikä fiilis teillä tuossa, mikä tää on perehdytysjaksolla oli. Eli tavallaan saatteko te kiinni, että mitä me ollaan tekemässä. Sen mä huomaan, että kun itse on tässä niin syvällä, niin sitä, ja varsinkin ehkä luonne on myös semmoinen, että sitä niin kuin ajattelee, että toiset lukee omia ajatuksia, niin että tavallaan, oletteko tähän mennessä saaneet semmoisen kokonaiskuvan siitä, mitä ollaan tekemässä, tai oliko siinä jotain? Mä oon ainakin sanonut aika hyvän kuvan, mitä te olette tekemässä. Mä oon nyt, niin kuin, tietenkin esimerkiksi kun sä olet konttori silloin, niin pystyin seuraa ja kysyä ja puhua koko ajan tuunista ja sitten olen puhunut aina miitissä Sampon kanssa, kun sitten aina tapaa sit periaatteessa yhteen, kun Santtu tekee jotain ja sitten sä teet jotain ja niinku huomaa sen kokonaisuuden aika nopeasti. Sitten huomaa, että niinku, itse mä tykkään sitä, kun sen huomasi nopeasti, niin mä aloin itse miettiä, että miten mä pystyisin vahvistamaan mun osuuden, että niinku, se auttaisi Sampon duunia ja sitten kun Santon duunit, niin ja sitten silleen, että kaikkien pystyisin vahvistamaan omaa puolta, niin sitä tavalla. Mä kyllä sain sen aika nopeasti kyllä, että ei oo mitään. Joo. Mä sanoisin kanssa, että niin kuin, kyllä tähän pääsi niin kuin, aika nopeasti silleen, tuli selkeäksi, että niin kuin, mitä tapahtuu ja mitä tehdään. Et justiin, että kun pääsi periaatteessa kaikkiin noihin, tai niin kuin, niin, lähes kaikkiin tuommoisiin tapaamisiin tai tuommoisiin palavereihin mukaan, niin kyllä se aika nopeasti selkeni. Ja sitten, että kun mä tiedän, no ehkä niistä niin miiteistä se tulee niin hyvin esille, että mitä kukakin tekee, niin sitten tietää aika tarkalleen, että mitä justiin tapahtuu. Sitten mä oon pitänyt just pitämään lisää siihen, että kun on ne miitit, niin meillä on aina niin kuin yhteinen miitti, niin ei ole mitään niin kuin etus tässä niin kuin fiilistä, että olisi niin kuin periaatteessa alempia, olisi sitten, että, niin kuin, että Sampo ja Mikko on sillä, että jäädyttää meidät kolme ulos, sitten menette omaan private meettiin ja siellä on niin kuin, tietenkin on, jos on, tekee jotain duunia jonkunkaan, niin siinä on oma private meet, mutta se on niin kuin, että kun puhutaan yhdessä ryhmässä, niin kaikki puhuu avoimesti omasta duunista. Ei ole silleen, että joku menee sille maton alle ympäri. Ja se siis tietenkin auttaa aina, että tuo tämmöinen fiilis, että on vähän rennompi fiilis, niin kun tekee, että ei ole mitään, mikä on silleen niin kuin ongelmana. Ja se on mun mielestä, mistä mä haluan niin kuin kiittää tässä kohtaa. Myös teitä, että on tosi hienoa, että miten te olette niin kuin lähteneet tähän mukaan ja sitten se, niin kuin se tämä varmaan pohjautuu osaksi niin kuin arvomaailmaan tähän näin, tai mun fiilis on ainakin se, että te hyvin avoimesti myös niin kuin puhutte niistä asioista ja tuntemuksista ja tämmöistä näin ja miten on päivä mennyt ja tälleen näin, niin se on mun mielestä niin kuin tosi tärkeä, se on ehkä se yksi, mitä mä niin kuin pidän niin kuin on se mun lempilapsi, tai tämä on tämmöinen niin psykologinen turvallisuus siinä työympäristössä, niin on se semmoinen niin tärkeä pointti. Mutta on kiva ollut nähdä, että miten te olette niin kuin, laittanut niin itseä niin kuin, likoon myös niin kuin, henkilöinä ja tämmöisenä, että ei tulla vaan sen työn kautta, koska mehän ollaan se kokonaisuus. Että vaikka jokaisella meillä on se oma vapaa-aika ja tälleen näin, niin kyllä mä uskallan väittää, että ne asiat, mitkä siellä tapahtuu, niin väkisinkin oot se, miten työkuvassa vai ei, niin kyllä ne niin kuin näkyy tässä näin. Ja jos sä et pysty niitä niin kuin, tavallaan niin kuin puhumaan niistä ja näyttämään niitä, niin se vaikuttaa sun työhön mun mielestä niin kuin negatiivisesti. Et mieluummin kertoo, että hemmetti, että nyt oli semmoinen ja semmoinen päivä ja niin kuin se, niin sit niin kuin kaikki ymmärtää sen sitten. Ja sitten, että okei, että sitten otat vaikka vähän chillisti, jos oli tämmöinen tilanne ja tälleen näin. Että munkin mielestä tässä sellainen tosi tärkeä pointti on ehkä se, että niin kuin, teille on tosi helppo niin kuin, puhua tuommoista asioista, että niin kuin, ymmärrätte periaatteessa sen, että jossain paikoissa voi olla, että et sä niin kuin, periaatteessa
uskalla kertoa, tai sitten vaikka sä kerrot, niin ei, ei niitä välttämättä kiinnosta, kunhan sä vaan teet sun työt, niin se on sellainen. Joo. Mä tykkään sitä, että saa niinku olla just oma itsensä. Et niinku, et ite mä tiedän, että mä oon aika tämmönen, mä joskus tuun esille aika niinku vahvana persoonana, että jotkut tykkää, että mä oon ehkä niinku, joskus vähän liiankin puhelias tai jotain semmoista, että se on silleen, että saa olla oma itsensä alkupäivästä saakka, niin se on aina mukava olla, että ei ole tämmöistä niinku, mä kutsun itse sitä pukumiesmentaliteettiksi, mutta se nyt ei oikeasti ole ihan se, mutta se on niinku, että sä laitat sun, sen takia mä sanon pukumiesmentaliteettiksi, kun sä laitat sun puvun päälle, niin sä oot duunis ja sit sä oot tämä, sä jäädyt, sun kasvot on jäädyksissä ja sä et paljon niinku tee mitään semmoista emotionaalista duunia tai mitään, sä et näytä, että sä oot iloinen tai vihainen, vaan sä meet sun työpöydällä ja sit sä alat hakkaamaan jotain työhommia ja sit sä meet kotiin ja sit sä oot, sit sä oot yhtäkkiä heität sen puvun pois ja oot iloinen, niin se on just ollut se mukava, että ei ole ollut mitään semmoista, että sanoo omasta puolesta puhuu rennosti eikä mitään ollut semmoista tuntua, että niinku arvioidaan mistä sä puhut, että silleen, että ja sekin on ehkä niinku yksi sellainen asia, joka sitten aika paljon vaikuttaa stressiin, kun ei tarvitse niinku miettiä silleen, että vaikka olisi ollut niinku huonompi päivä tai vaikka olisi niinku jotakin sellaista tapahtunut, mikä voisi sitten siihen työhön vaikuttaa. Niin. Joo, tämä ei ole mikään itsestäänselvyys työpaikoilla, että on niinku semmoinen ympäristö, että pystyy olemaan oma itsensä ja aika monesti tarvii pitää semmoista pientä maskia päällä tavallaan siinä välissä, että pitää näyttää vahvalta ja kykenevältä. Et se on ihan heikko, tai siis hienoa, että voi tuoda omia heikkouksia myös esiin. Jep. Ja tuo on hyvä pointti, koska sekin on vaikka, että sekin, tai omasta kokemuksesta just se, että vaikka ei ajattelisi, että mun täytyy noitten takia pitää jotain maskeja yllä, niin se on niin helppo tavallaan itse luoda se ajatelma, että sen takia tavallaan siihen niin kuin tämmöiseen psykologiseen turvalliseen ympäristöön, jossa voi olla oma itsensä oikeasti, niin se vaatii efforttia. Se, että tavallaan että ainakin tämä niin kuin oma kokemus, just, että vaikka se ympäristö muuten niin kuin ei olettaisi mitään semmoista, eikä ole semmoinen tylyttävä, niin se on helppo luoda itsellensä semmoinen olo, että nyt mun täytyy olla tietynlainen. Riippuen tietysti, mitkä ne on ne itsensä taustalla olevat niin kuin kuvitelmat. Mutta sen takia tämä on niin kuin, ja, niin, et ainakin tämmöiselle tämän ikäiselle ihmiselle, niin niin se ei ole itsestään selvää, että ei niin kuin mä just sanoin, riippuu itsestä, ei pelkästään siitä ympäristöstä, että et se vaatii niin kuin aktiivista efforttia, että sen tilanteen saa. Niin kuin, toki se riippuu just ihmisestä, mutta silleen se on niin kuin musta aika, se on niin kuin niin paljon helpommin sanottu, tehty se semmoinen, että nyt me ollaan psykologisesti turvallinen ympäristö. Jep. Mulla on ainakin tullut kokemuksen, just kun mainitsin sen maskin, niin aina kun joskus, niin kun muistan ainakin yhden työpaikan, missä mä olin, tein vain säläduunia niille, niin mä muistan aina kun mä menin töihin, niin mulla oli maski päällä. Silleen, että eihän se ole mikään oikeasti maski, mutta se on silleen, että mun persoonallisuus oli ihan eri, koska mä muistan mun tyttöystävä, kun se näki mun töissä, niin se sanoi heti mulle, että kuka sä olet just nyt? Niin kun se oli se, että niin kun mä olin mennyt siihen, niin kun, mennyt ihan eri ihmiseksi, se ihminen kysyi, että onko sulla kaikki hyvin niin kuin täällä töissä, että, niin kuin, että sä et ole, niin kuin, kun sä tulet kotiin, niin sä oot tämmöinen, mutta kun sä oot töissä, niin sä oot tommonen, niin se on silleen, niin kuin, että se meni niin kuin ristiriita, että kumpi mä nyt olen, niin mä olin silleen, että heti mun piti sanoa, että joo, tää nyt on vain duuni, koska tämä ja tämä asia, niin se tekee mulle tämmöinen tukisen turvaa, mutta se, eihän se oikeasti anna sulle turvaa, vaan se antaa sulle vaan tämmöisen valheen sulle itsellesi, että niin kuin sä oot oman persoonan siinä yhtäkkiä. Ja pahimmillaan se on tosi kuluttavaa. Joo, siis se on se rankkaa. Niin onhan se väkisin, kun se joudut niin pukea ja koko ajan tsemppaa miettiä ehkä. Laittaa sen puvun päälle. Niin. Miten tämä kravaatti meni? Joo, pääasi joo. Sitten se tuntuu, kun se menisi vaan kiremmälle joka päivä. Ajattelen, että nehän on kaikki ne resurssit pois jostain muualta sitten niin tavallaan, mitä sä käytät siihen. Nimenomaan, kyllä. Just näin. Joo. Juurikin. Joo. Me päästiin taas niin kuin diippeihin tärkeisiin aiheisiin. Yhden pienen tämmöisen jutun tuosta, mitä sanoit aiemmin, kun sä sanoit, että Sampo sanoi, että se kutsuu myynniksi ja mä kutsun tuotekehitykseksi. Mm. Ja se pointti on siinä se, ja se on asiakaskehitys, customer Joo. development, Joo. niin kuin tässä startup-slangissa. Mm. Ja se pointti siinä on se, että vaikka se on ikään kuin, että me koitetaan saada joku kiinnostumaan meidän tämänhetkisestä tuotteesta, jotta niistä tulisi maksava asiakas, niin on kuitenkin, vaikka se on tämä valmennuskin, niin tämä on
se on vielä pilottivaiheessa ja se kehittyy sekin tuote. Ja sitten se syy, miksi me tehdään sitä, niin se on ennen kaikkea tämän, niin kuin, että me ymmärretään asiakasta, me ymmärretään tätä meidän omaa juttua, mitä me ollaan tekemässä. Ja, eli siinä mielessä on, sen päätavoite meillä ei ole myynnin saaminen, vaan se päätavoite, että me niin kuin, ymmärretään, opitaan ja pystytään sitten kehittämään lisää. Toki niin kuin, kun realiteetti on mikä on, niin se, siinä mielessä se näyttäytyy päivittäisessä tilanteessa, että, se, että joku sieltä maksaisi, niin on päätavoite, mutta niin kuin, alemman kategorian päätavoite. Niin. No, toi on hyvä, koska sä oot aikaisemmin puhunut nimenomaan ehkä niin kuin tuotekehitysnäkökulmasta, eikö se ole? Mä oon puhunut myynnistä, sä puhunut, että tää on tuotekehitystä. No mä oon vaan kuunnellut vähän omalla korvilla. No ei. Okei, no mut okei, nyt mä kuulin sen sitten uudestaan ja että mun mielestä toi customer development on ihan hyvä kulma ja niin kuin, tai siis kulma vaan niin kuin ihan niin kuin validi juttu, että näinhän se onkin, sitähän se on nimenomaan, että tämän näiden asiakkaiden kautta me sitten niin kuin löydetään myös se kulma ja se tuote ja se palvelu, minkälainen se kuuluu olla sitten. Joo. Okei. Tämmöistä meillä. Meillä tässä ehkä me tullaan vielä joku toinenkin kerta metsään, katsotaan kuukauden päästä mitkä on fiilikset, että ei olekaan enää näin lähellä, kaikki on siellä niin kuin siellä sun tai no ei, mutta tosi kiva päästä niin kuin juttelemaan teidän kanssa näistä asioista, että mun mielestä me aina niin kuin vähän sivutaan näitä noissa meidän miiteissä niin kuin jollakin tasolla, mutta että oli kiva kuulla taas vähän astet niin kuin enemmän tässä näin ja pohdiskella koko tiimin kanssa tätä juttua ja nyt, mä en tiedä mikä kamera täällä kuvaa, mutta anyway, jos mä katson sinne kaikkien väliin. Ja sulla on onneksi aurinkolla sitten. Niin, ei ehkä näin. Pätkässä. Niin, kiitos moi. Oliko siinä? Ehkä se oli siinä, niin mulla oli joku hieno mukamas lause tähän loppuun, mutta se meni tällä kertaa. Ehkä Korpi Forest kiittää kuitenkin teitä asiakkaita, katsojia, kuuntelijoita ja ehdottomasti tiimiläisiä ja Mikkoa. Ja Sampoa. Ja klikkaa tuosta alta, että sitten seuraa tätä meidän kanavaa. Meinaatko sä saada sen sinne? Eikö ne aina sano? Ne sanoo, mutta sitten sen pitää saada sinne. Joo. No katsotaan. Mut hei, kiitti moi. Moi moi. Kiitos. Kiitos. Kiitos.